Minä olen Rauli Rautavuori, työskentelen Suomen ladulla ICT-päällikkönä. Suomen latu on Suomen suurin ulkoilujärjestö, jonka tavoitteena on, että jokainen suomalainen löytäisi oman tapansa ulkoa. Suomen ladun jäsenpalvelun näkökulmasta CRM Service on päivittäinen työkalu. Jäsenpalvelussa työskentelevät henkilöt käyttävät CRM Servicen ratkaisua pääasiallisena työvälineenä. Valitsimme CRM Servicen, koska se osoittautui kilpailutuksessa meidän tarpeidemme kannalta parhaaksi ratkaisuksi. Kyseessä on aika laaja järjestelmä ja se tarkoittaa sitä, että käyttöönotossa tarvitaan jonkun verran IT-alan ammatillista osaamista. Toki sitä osaamista voi ostaa suoraan järjestelmätoimittajalta. CRM Service omilla toimenpiteillään kuitenkin pyrkii tukemaan sitä, että jatkossa yhä useamman olisi helppo omaksua järjestelmän käyttö kuin vettä vaan saman tien. Selvästi yksi CRM Servicen vahvoista puolista on nimenomaan se, miten he tukevat asiakkaita. Vähintään järjestelmää käyttöön otettaisiin hyvä olla oma ymmärrys, oma mietitty ymmärrys siitä, että millaisia toiminnallisia kokonaisuuksia meillä järjestelmän käyttöön ottavalla on. Millainen vaikkapa jäsenyyden hallintaprosessi on, millaisia laskutusprosesseja on, millaisia viestinnän prosesseja on, jotta osataan kuvata ne ja esittää niihin liittyviä toiminnallisia toiveita ja vaatimuksia.